Henrikko Mäkelä, 20 vuotta, maalivahti ja kolmas kausi PK:ssa. Yes. PK35 Vantaa naiset. Okay. Jouni Puttonen. Päästä ulkomaille pelaamaan. Mä lähtisin ehkä kiertämään Aasiaa. Jeesus. Kanapasta. Jos mä tehtäis elokuva. Jouni Puttonen taas. Ruokaa. Paras on se. Se kun mun joukkalaiset järjesti mulle yllätysläksiä. No ehkä kokonaisuutena, kun mä olin viime kauden lopussa, me oltiin Taimaassa 2 viikkoa. Niin se oli. Koira. No niin, ystävällisiä ja semmosia niinku vilpittömiä. Varmaan, että voisi lukea muita ajatuksia. No mä oon jossain lämpimässä paikassa, sit mä otan eka koko päivä aurinkoa. Sit mä menen illalla syömään ja en mä tiedä, kunhan on lämmin ja paistaa aurinko. Toyota Yaris. Okay. No, eka mun veskatreenin mä oon treenannut naisten semmosilla nahkahanskoilla, koska mulla ei ollut maalivahihanskoja. Selinasta tulee kyttä. Ihmiset. No ainakin mä oon 2 kertaa unohtanut mun peliä sun kotiin. Kaisa Kallinen.